Come here!
Oikein! Se on oikein! Laittakö joku, että on niin pahaa? Kansan petturi! Petturi Orpo! Kansan petturi! Timo Soini! Kansan petturi! Alexander Stubb! Kansan petturi! Paavo Risikko! Kansan petturi! Seppo Kalemainen! Kansan petturi! Huomenta, Tampere! Sodan vapaus! Kansan oikeus! Sodan vapaus! Kansan oikeus! Sodan vapaus! Kansan oikeus! Sodan vapaus! Kansan oikeus! Ai, soi. Tiivistetään hiukan. Joo. Mä näen tuttuihin maisemiin. Joo, kyllä. Olin siellä silloin. Moistan. Radikaali! Vapaa! Pohjoismainen radikaali! Vapaa! Pohjoismainen radikaali! Eli me valutaan täältä alas niin kuin muistaksää. Joo. Läijät merkkiin jyrätä. Kansan petturi! Kansan petturi! Timo Soini! Kansan petturi! Alexander Stubb! Kansan petturi! Kansan petturi! Seppo Kalemainen! Kansan petturi! Valittajan poliisi! Kansan petturi! Valittajan poliisi! Kansan petturi! Valittajan poliisi! Kansan petturi! Mä juttelen, että mikkirejä on sen kanssa laittaa. Kansan petturi! Teidän Facebook-ryhmän kautta vähän otellaan yhteyksiä. Itse asiassa mä oon nyt menossa sinne mikkiin suuntaan. Ne niin. Parkkola sai turpiinsa. Joo, se on näillä mai. Jossain tässä nyt. Pysähtyyköhän tää letka tuonne pitään puheita siellä, missä mekin oltiin? Mä en tiedä. Siinä tää on kyllä hieno paikka sinne. Suosipila! Kansan petturi! Petteri Orpo!
Kansanpetturi! Kansanpetturi! Alexander Stubb! Kansanpetturi! Paula Risikko! Kansanpetturi! Seppo Kolehmainen! Kansanpetturi! Poliittinen poliisi! Kansanpetturi! Poliittinen poliisi! Kansanpetturi! Poliittinen poliisi! Kansanpetturi! Sanat! Vapaus! Kansan oikeus! Sanat! Vapaus! Kansan oikeus! Sanat! Vapaus! Kansan oikeus! Sanat! Vapaus! Kansan oikeus! Vapaa pohjoismainen radikaali! Vapaa pohjoismainen radikaali! Kuduaariin! Pois nyt tää tahtiin, mitä kiristää perkele. Noin vois tuolla etupäin söllään vähän. Minä en ole yhtään. Kohta loppuu rivit perkele poliisialta takana. Kohta loppuu jono mun takana. Sen takia mä sanoin, että... Ei loppu, sieltä tulee 3 vai 4 autoa. Niin, ottaisiko niistä joku mun kyytiin loppumaan? Ota peukalla ylä. Rauhallisesti siellä äässä. Mä menen vaikka kotiin vielä tänä iltana. Timo Soini! Alexander Stubb! Kansanpetturi! Paula Risikko! Kansanpetturi! Sinne flexi on hyvä. Edellisen puheenjohtajan pysyisin mukana, kun se vetäisi. Sitten supo-auto. Valittajat poliisi! Kansanpetturi! Poliittinen poliisi! Kansanpetturi!
Yeah.